Metsästyspatruunaa valitessasi selvitä sen laillisuus ja soveltuvuus riistalle, jota aiot metsästää. Kiväärin patruunan rakenne. Hylsy. Nalli. Ruuti. Ja luoti. Selvitä metsästyspatruunan tarkkuus ampumaradalla. Pienemmälle riistalle kannattaa lähtökohtaisesti valita aina vähän pienempi kaliberi ja siihen riistan mukaan käytettävä luoti. Esimerkiksi linnunpyynnissä luoti voi olla tarkkakäyntinen kokovaippaluoti tai reikäpäätyyppinen tarkkuusluoti, joka läpäisee riistaa rikkomatta arvokasta riistalihaa. Luodin lentorataan vaikuttavat lähtönopeus, luodin paino sekä sen ballistiset ominaisuudet. Tuuli saattaa muuttaa osumapistettä jopa kymmeniä senttejä. Pienimmissä kalibereissa käytetään kevyitä luoteja, jotka ovat herkempiä tuulelle. Asetta ei kannata kohdistaa tuulisella kelillä, varsinkaan voimakkaassa sivutuulessa. Suurempaa riistaa metsästettäessä on käytettävä osumasta laajenevaa luotia. Kannattaa valita laadukas luoti. Osumasta laajenevan luodin tulee kestää luuosumia ja aueta varmasti pehmyt kudososumissa. Nykyiset laadukkaat metsästysluodit toimivat luotettavasti muutamasta kymmenestä jopa 400 metriin. Meillä on tässä nyt kaksi erilaista osumasta laajenevaa metsästysluoti. Ensinnäkin tämmöinen perinteinen lyijysydäminen osavaippaluoti, jossa vaippa ja lyijysydän on kiinnitetty toisiinsa mekaanisella liitoksella. Ja muita mahdollisia vaipan ja sydämen kiinnitystapoja on kitka ja kemiallinen liitos. Ja toisena vaihtoehtona meillä on nykyaikaista luotiteknologiaa edustava umpiaineinen puhtaasta kuparista valmistettu metsästysluoti. Luoti laajenee symmetrisesti, sienettyy symmetrisesti, läpäisee riittävästi ja säilyttää 100-prosenttisesti jäämäpainonsa. Tekee puhtaa haavakanavaa. Jos aiot ladata itse patruunasi, noudata erityistä huolellisuutta. Aloittelevan kotilataajan kannattaa perehtyä aiheeseen jälleen latausoppaiden avulla ja osallistua latauskurssille.